Tokiossa on luotu järjestelmä, jossa verkon ja telttojen avulla saadaan järjestelmä, jos tulee maanjäristys, niin saadaan näin ollen taudit eivät leviä niin nopeasti. Lähdetäänkö katsomaan maanjäristys? Joo. Mennään kokeille. Suussa on hyvä osata uida, ja koska meillä on Japanin simulaattorissa esimerkiksi järjestykset saavat hiukan ennakkokäsitystä siitä, millaisia eri koululaiset ovat. Siellä koulutyttöjen ja muiden vierailijoiden suun nauruun. Sitten pari tyks ilmestyy ja sekoittaa